Hyvä Suomi, go leijonat, go! Tän Viron kukkemikko moobi. Mene tuohon! Rauhoitu! Kajuttis on kisaa, keeki fuukki saadaan Jorma pisaa. 2011 on meille uudet duunit, meitä ei nussi enää vanat mikrouuni. Viron jätkät vähän jättu pesaa, kesää, valluttamatunut hesaa. Laiva kauppast lõhna fuukki terve karjaga, kui laiva lailasta siis läbi Karjala. Dressi tasku täis on afgaani hepo, piirivangur lepo. Hilja ja rauhoitu, ollaan Eestist, älä kauhoitu. Minu kohta vaid paska on jauhoitu. Mis mõttes huumejengi, kato minu dressi ja kato minu kengi. Mulla on lihtsalt siga paljon rulli ja tavaline päivä, pageneme tulli ja